Moikkuu! Tervetuloa seuraamaan tallin siivouspäivää. Täällä Vihdissä on tosi hauskaa. Olen ollut täällä kaksi kertaa aikaisemmin. Tämä on 3. kerta. Minut on tällä hetkellä nimitetty keittiövastaavaksi ja tarjoiluvastaavaksi. Eli olen ansainnut paikkani. Siis saatiin olla älyttömän nopea, tehtyä älyttömän paljon hommia, duunia ja ei tunnu edes pahalta. Ja kukaan ei vieläkään itke. Meillä on ollut tänään tällä DC:llä tällainen talkoopäivä. Ollaan pesty kaikki karsinat, laitettu vähän uutta freshia kalkkia seinään. Vesikupit, ruokakupit, kaikki hohtaa nyt puhtaana tämän päivän jälkeen. Näyttää kohta ihan tosi hienolta, niin mun mielestä meillä oli enemmän kuin onnistuminen tänään. Vähän niin kuin tämä meidän presidentti, ei kun pääministeri, joka sanoi, että minä syön nyt tätä leipää.